No niin. Lähet tähän. Bonahala golfilla. Tosiaan Bonahala golfilla niin. Ja DSG-laatikolla tosiaan, että saattaa levitä milloin taas. Mutta ei se aata kun ajeli. Joo, käypä tuossa kaapassa, ajattelin, että tuossa nyt vähän aatosta ajopätke. Samalla kun kipaa sen kaupassa ja kerähän paistaa vieläkin aurinko näköjään. Ja tuota... Pikkusen on tukkonen olo ollut, mutta kyllä se aika hyvin on tuo... Ei oo tuota niin... Niin paha ollut se olo, että tukkosuutta ja kuumetta ei ole ollut ollenkaan. Tämä viikko otetaan rauhallisesti ja sitten asteittain lähdetään pallomaan siihen juoksuhommaan. Ja mitään riskiä ei sen suhteen uskalla ottaa, että ja ruppee sitten se juoksu sydämen päälle käymään. Kyllähän se tuntuu sillä, että näkö jo sykkeestä, kun leposykket on nyt semmonen, ne on semmosen 9 lyöntiä korkeammat, mitä ne on normaalisti. Siitä tietää jo, että ei oo keho ihan, tietenkin niin kun flunssa on joku tommonen köhää vielä, niin se nostattaa heti niitä leposykket. Mutta ei siinä mitään. Mutta nyt katsoin tosiaan, niin tuota kulutusta on nyt, dieselin kulutusta seurannut, niin trailerin kanssa, eli mulla kun on vene perässä, niin no minun venehän ei paina paskokka, että se on traileri ja vene, niin no vene painaa 129 kiloa, traileri on joku, pariko se traileri olisi 190 kiloa. Ei sitä nyt yhteensä hirveästi tule. Tulee, mutta trailerin kanssa niin 5,9 litroa on ollut. Välillä 6 litroa, mutta vähemmällä kulutuksella on piässä kuin Volvolla, mutta ei se minä nyt sen takia aatto on vaihtanut. Nyt sen kulutuksen takia oikeasti, mutta minähän vaan vaihon. Vaihtamisen ilosta. Vaihtamisen ilosta mua. Käydään tuossa kaupassa ja... Kaupassa pyörähtö ja Eikkat sinä sen kummasempia tällä iltahommille ja lapset nukkumaan ja näin niin. Valakosipuli on hyvä tuohon flunssa, että sitä minä olen semmosena luonnonrohtona käyttänyt tuota valakosipulia. Mutta en minä tuohon korona vielä en kyllä mihinkään koronatesteihin mene, että pelkän kurkkukivun ja sitten pikkusen räkää vuottaa nokasta, niin tämmösen, niin kyllä se sen kuumeen vaatisi, että sitä tulisi lähettyä. Kun nyt on tosiaan joku helvetin syysflunssa liikkeellä, niin että koronassa kuitenkin, niin no vaihtelohan niissäkin ne oireet, että kellä on pahemmat ja kellä on vähemmän ja kellä pahemmin oireita, mutta muutenkin kun se korona on tällä alueella, niin ei ole levinnyt paljon, että se on siinä samassa se lukema pysynyt, on
Onko se kevään jälkeen yhdellä noussut? Niin ei tullut vielä sinne koronatestiin määrin. Tässä kuitenkin niin on tämmöisen sillä sielu ja ruumi voimissa, että ei ole niinku rätti. Rätti, että töissä voi käydä ja mutta juoksemaan ei uskalla lähteä. Se on se yksi. Ainut, että juoksemaan ei millä siinä kehtoo ottaa riskiä, jos sattuu sitten pumpun päälle ottamaan. Mutta siinä se on se riski, että kun sitä on niin paljon puhuttu, että niinku meikäläiselle puhuttu, että meikäläiselle on puhuttu, että se niinku se ottaa se juokseminen teki sydänkohtaus, ei pelkkä juokseminen niin juosta saa tosi jo vaikka kuinka paljon, mutta kippenä juokseminen niin se on sitten pikkusen niin kippenä juokseminen, vaikka tuntuu siltä, että tässähän voisi juosta, mutta sen kanssa on pakko sitten ottaa varman pieleen, että ei niin tapahdu sillä, että tulla joku helvetin jälkitauti tai. Mutta ne on niitä kuuluisia tekosyitä tuossa nämä, jotka niille terveisiä, jotka ei uskalla, jotka juoksemisen jättää sen takia väliin, kun sydän pysähtyy, niin hyvää päivää vaan. Ei muuta kuin läskit sieltä sohvalta ylös ja lenkille, että tämä terve ihminen, niin täysterve ihminen, perusterve ihminen, niin ei juoksemalla nimittäin kuole. Se on ihan puhdasta silkkaa faktaa, sanotaanko näin, pottukoran sanoin. Juoksemalla ei kuole, vaan se on läskien tekosyy. Ei muuta kuin näin kuvia tunnelmia.